Mä olen vähän miettinyt, että tulisi, tuliko tehtyä virheinvestointi, nimittäin loppukuusta mä saan ensimmäisen batteriauton tuolta autokaupasta. Mä olen nimittäin vähän huolestuneena seurannut tätä sähkön hintakehitystä. Ihmisiähän tässä vajaa kymmenen vuotta sitten lähdettiin jopa valtiovallan toimesta kannustamaan hankkimaan sähköautoja. Siinä oli yhteiskunnan tukeakin mukana. Nykyään taitaa enää olla vain yritysautoilla jonkunlaista valtion tukea. Mutta mennään tuohon sähköhintaan. Tämmöinen raaka kapitalismi, jota minä en kannata, vaan mä kannatan semmoista tervettä markkinataloutta, niin tämä raaka kapitalismi löytää aina ö, sijoittajille ja omistajilleen väylät, miten sitä rahaa tehdään ja Tämähän koskee nyt hyvin pitkälti tätä sähköhintakehitystä Suomessa itse sähköhintahan pitkälti määräytyy arvioiden perusteella, futurien perusteella. Pohjoismaisessa sähköpörssissä se on ollut ja on kesäisin suhteellisen halpaa, jopa lähes ilmasta sähkö. Mutta sitten voidaan varautua siihen, että sähköhinta heittelee paljon ja mikäli on pitkiä tuulettomia kylmiä jaksoja, niin sähköhinta saattaa nousta todella korkeallekin ja Kyllä sitä nostetaankin sitten korkealle, että pystytään näitä nollatuottoja kattamaan. Eli me saadaan tuttua siihen, että sähköhinta heittelee. No, toinen asia nyt kuitenkin tällä hetkellä, mikä mua niin kuin huolestuttaa, on tämä siirtohinnat. Ne on taas nousemassa lähes 4 prosenttia. Ne on noussukki. Aiemminhan nämä sähkö siirtoyhtiöt sai nostaa noin 15 prosenttia vuodessa hintoja ja sitä pidettiin kohtuuttomana ja nyt ollaan kai jossain sitten ihan lainsäädännöllä jossain 8 prosentin tasossa ja kyllä ne sitä käyttää. Nyt tähän seuraavaan nousuun tulee vielä näissä siirtohinnoissa tietysti tämä alv korotus. Toki se tulee myös sähköönkin. Eli kyllä aina jos ei ö, saada sähköstä hintaa, niin otetaan sitä sähkön siirrosta sitten. Nämä pienemmät sähkönsiirtoyhtiöt, niin niissä on usein omistajina myös sähköyhtiöitä. Ne kompensoivat siellä sitten tuottojaan parempaan suuntaan. Meillähän on kuitenkin kaksi isoa, ö, lähes taitaa olla puolet kotitalouksista, eli Karuna ja Elenia, niillä on molemmilla noin puolisen miljoonaa asiakasta. Ne on ulkomaalaisessa omistuksessa. Tosin taitaa olla tässä Eleniassa valtion eläkerahasto yhtenä omistajana, mutta ei sillä mitään enemmistöä siinäkään ole. Tämä on ollut vähän vikatikki, että nämä on menty myymään. Pois. Ja mä olen aina katsonut sitä, että tästä sähköstä puheen ollen nämä siirtoyhtiöt pitäisi olla yhteiskunnan omistuksessa ja ne saisivat tuottaa juuri sen verran, että se olisi noin omakustannushinta, koska sähkö on nyt kuitenkin tälle modernille elämäntavalle aivan keskeinen asia. No joo, kun mä puhuin Vikatikistä, niin tosiaan mä olen saamassa sähköautoja. Nyt kun mä oon katsellut näitä hintoja, niin viimeisen vuoden aikana näiden sähköautojen latauspisteiden hinnat, monet, ei kaikki on noussut ihan dramaattisesti, mutta todella paljon. Ja erityisesti nämä pikaus, pikalatausasemat, niistä rapataan helposti yli 50 senttiä kilowattitunnilta. Ja jos erehtyy menemään vieraan, firman latauspisteeseen ikään kuin, niin kuin roaming maksulla, niin sä maksat helposti eh, kilowatista jopa euron. Eli tämmönen lataaminen ö, näillä julkisilla, tai siis näillä kaupallisilla latausasemilla, se alkaa olla aika kallista. Ja nyt onkin nähtävissä jo takaisin siirtymää polttomoottoriautoihin ja, ja jopa pienkulutuksisiin diiseleihin. Sitä on pidetty joidenkin asiantuntijoiden laskelmien mukana semmoisena raja-arvona toi 65 senttiä kilowattitunnilta, kun kannattaa jo ruveta miettimään sitten muuta ratkaisua kuin sähköauto. Sähköautossahan tietysti on se hyvä asia, että se ei tee saasteita ilmaan käytössä, kun sitä autoa käytetään liikkumiseen. Mutta että noin taloudellisesti sähköauton käyttäminen olisi kannattavaa tänä päivänä, niin se edellyttää kyllä näitä kotilatauspisteitä ja Suomessa niihin on aika huonosti varustauduttu. Ei tahdo olla edes näitä kolmen vaihe, eli voimavirta lähtöjä riittävästi. No mun osalta asia on hyvin siinä mielessä, että mä en ole hirttänyt tähän Sähköauto itse, kuitenkaan lopullisesti. Ja vaikka olisinkin, niin saattaa olla, että tämä on mulle viimeinen auto. Minua tietysti kaikki muukin tekniikka siinä sähköautossa kiinnostaa. Mutta kyllä tässä niin kuin yhteiskunta on tekemässä nyt karhun palvelusta tämän sähköautoilun kannalta. Jos nämä sähköautoilun kustannukset lähestyvät polttomoottoriautoja, niin kyllä ihmiset siirtyvät takaisin ja pysyvät näissä fossiilisissa ratkaisuissa. Kiitos, että katselit.